Yksi tie, kymmeniä kohteita, satoja tarinoita. Päivä, jolloin historia, taide ja arjen elämykset kulkevat käsi kädessä. Jokainen pysähdys tuo eteen jotain uutta ja yllättävää. Käsityöläisten kädenjälki, näyttelyt ja työpajat kertovat tarinoita tekijöistään. Moderni taide haastaa katsomaan toisin ja vanha taide kuljettaa ajassa taaksepäin. Museoissa historia herää eloon esineissä ja tiloissa, jotka kuiskivat menneiden sukupolvien elämästä. Jokainen huone, jokainen yksityiskohta avaa ikkunan toiseen aikaan. Vanhoja rakennuksia, paikallisia herkkuja ja kahvin tuoksua. Hetkiä, jotka sopivat yhtä hyvin niin lapsille kuin aikuisillekin. Maisemat vaihtuvat, ovet avautuvat ja jokainen pysähdys tarjoaa oman tarinansa. Täällä ei vain katsella, täällä koetaan. Aurajoentien kulttuuriralli näyttää, kuinka paljon yhden tien varteen voi mahtua ja mitä kaikkea sen varrelta löytyy vuoden jokaisena päivänä.